Minä olen Katja. Minä olen matkalla breikkariksi. Vuosi treenataan. Sitten tarkoituksena osallistua Breakin SM-karsintoihin. Jos treenaa yhden vuoden tosi lujaa, niin voiko opetella yhden lajin miten hyvin? In America, we have media and magazines and all these people telling us like girls should look like this and girls should do this. It just feels like somehow the woman is always trying to catch up to the men somehow, and it's just a struggle. Mä haluan niinku tähän laittaa jätkille luukurppuun, muutenkin että se on aina siistiä, kun tytöt pystyy näyttämään jätkille. You know, the female breakers, just as a female athletes, gymnasts, so why not be good? If you like practice something, it doesn't matter if it's hard, so don't limit yourself if you want to break your break. Miten tämä voi olla niin, että täällä on aina kaksi naista mukana? Miksei joku muukin nainen koe tätä samaa tunnetta, että hei, mä haluun tonne?